Molemmat on aika lunkin näköisesti tässä väliajoilla ja palauttelee, mutta mitä siellä päässä tapahtuu sitten, kun otetaan nopeutta irti, eli juuri suoritushetkellä? Mulla on yleensä tyhjää täynnä. Se on sitä keskittymistä vaan siihen tekemiseen, että tota niin, tietysti rentouden kautta se on niinku haettava, varsinkin kun on jäykkä suomalainen mies, niin tota, jos se rentous puuttuu, niin se on se niinku viimeinen silaus siinä sitten vielä. Joo, ihan sama homma, että ei siinä hirveästi sen kummemmin mieti, että tota, tästä oli suuri osa verryttelyä, mutta sitten tietenkin kun tehdään itse näitä spurtteja sun muuta, niin tota, yleensä ihan tyhjällä päällä mennään kyllä. Ja mä olisin kysynyt niistä lonkankoukistajista ja niiden vahvistamisesta, että onko nyt tullut tämän juoksuasiantuntijan myötä lisää siihen, ja mitkä on semmoisia niin kuin erityisen tehokkaita, teettekö te jotain erityistä nyt lisää niille lonkankoukistajille? Jumppaliikkeitä on lisätty huomattavasti enemmän justiin ehkä lonkankoukistajan alueelle, ja se on se luisteluasento ja tota luistelu muutenkin, niin se meinaa vetää niin kuin syksyllä jumiin tämän lantion seudun. Tietysti sitä kautta, että etureidet, kun niitä kuormitetaan paljon ja siellä on joka päivä happoja, niin ne vähän meinaa niin kuin lyhentyä. Eli siis aletaan kävelemään jossain vaiheessa leiriä tälleen. Mutta sitten on tehty tosiaan aika paljon jumppaliikkeitä ja tota, Rauhala on kyllä tänä vuonna tuonut uusia tuulia siihen, että hyviä liikkeitä on keksitty. Onko rulla nostanut millään tavalla? Ei ole nykyisin enää kummallakaan rullaluistelu oikeastaan. Että mä harrastin rullaluistelu aikanaan, mutta tota, rullaluistelu ja pikaluistelutekniikka on niin erilainen, että siinä aina sitten meni liian kauan mun mielestä tavallaan talven alusta sitten siirtyä taas siihen jäätekniikkaan, että siinä tavallaan niin kuin hukkasi sitten aikaa. Ja sitten me tehdään sitä samaa tavallaan rullaluistelutreeniä, me tehdään short track, eli luistellaan kaukalossa sitten vähän erilaisilla luistimilla, niin tavallaan se ajaa sitä asiaa. Mä oon tehnyt aika pienissä määrin, mutta kuitenkin teen peruskuntokaudella sitä niin kuin lajinomaisena kestävyysharjoituksena, että se on kivaa vaihtelua juoksulle ja pyöräilylle, mutta se niin kun kehittävä vaikutus on hyvin samaa kuin pyöräily niin kun pikaluistelijalle. Että tosiaan välineet on erilaiset ja tekniikka on erilainen, ja se mikä ehkä siinä on suurinta, niin se renkaan sivuttaispito ja tietysti se rullaavuus, niin ne on erilaisia kuin jäällä. Okei, yksi kysymys oli siellä ylhäällä, oli mikrofoni jonkun hallussa. No minkä ikäisenä itse aloititte voimaharjoittelun punteilla, eli ei omalla keholla? No mä aloitin aika myöhään, että varmaan siinä olisiko ollut 18-vuotiaana. Ja silloinkin nykyäänkin mä nostan maksimissaan ehkä 120 kiloa, että tota, mä en hirveästi niin kuin, silleen maksimivoimaa tee edelleenkään. Niin, paitsi ehkä hyppien muodossa sitten. Mutta tota, mä oon aloittanut 15-vuotiaana Aimo Klemetsön opeilla siihen aikaan. Ja tota, siinä on ollut ihan värikkäitä hetkiä punttisalilla 19 ikävuoteen asti. Ja sitten todettiin, että ei sitä tarvitse sitä maksimivoimaa kehittää enempää. Että se riittää, mikä se taso on, ja se mennään sitten joka vuosi käymään siellä.